Ja tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mä oon Mandi kanavalta Mandimella ja tänään mä oon tekemässä teille tämmöstä Halloween-meikki-tutoriaalia, tämmöstä niinku merenneito-inspiroimaa tutoriaalia. Mä kutsusin tätä ehkä merenneito-Halloween-meikiksi. Ja tämmöiseen meikkiin mä loppupeleissä päädyin. Jos sä haluat nähdä, miten saada tämmönen luukki aikaiseksi, niin jatka katsomista. No niin, eli aloitetaan tällä Too Facedin Hangover Primerilla, koska halutaan tehdä kestävä meikkipohja, niin muistetaan pohjustaa kasvot. Jonka jälkeen mä otan Lumenen CC-voidetta sävyssä Light ja laitan sitä aika paksun kerroksen mun koko kasvoille. Sitten sen jälkeen mä otan Tartin Shape Tape Contour peitevoidetta ja laitan sitä noihin mun perus peitevoidekohtiin, eli silmien alle, leukaan, otsalle pikkusen ja sitten tuohon nenän varteen, jonka jälkeen sitten blendaillaan. Tää on ihan huippu peitevoide, tää pysyy paikoillaan niin kuin ihan koko päivän, niin tää on hyvä valinta tähän tällaiseen, jos haluaa tehdä kestävän meikin. Pohjustan samalla myös tuolla mun silmäluomet, että silmämeikki sit pysyy myös hyvin paikoillaan. Sitten mä kiinnitän mun pohjan tuolla Urban Decay Powder Foundationilla. Mä laitan sitä koko kasvoille, kiinnitän koko kasvot sillä, niin varmasti pysyy meikkivoide ja peitevoide ja kaikki muukin paikoillaan. Sitten mä otan tämmöset verkkosukkikset. Mun mielestä nää on jotkut ihan H&M-sukkikset. Laitan ne päähän. Tää varmaan näyttää tosi oudolta, mutta näin me saadaan semmonen lopputulos aikaiseksi, mikä on tarkoituskin. Ja mä otan ton Urban Decay Electric Paletin ja siitä noit kahta liilan sävystä luomiväriä. Ja rupeen tekemään niinku varjostuksia tohon ton verkon päälle. Siitä me saadaan semmoinen suomu-efekti aikaiseksi sitten, kun otetaan noi sukkahousut pois. Ja sit mä otan vähän ajan päästä Electric Paletista myös siitä alariviltä olevaa semmoista niinku oikein sähkön sinistä, jolla me saadaan lisää syvyyttä siihen varjostukseen. Ja mä vien ton värin ihan tonne korvaan asti. Sitten kun otetaan se pois, niin kuin näkyy, niin siihen jää tommoset kivat niin sanotut suomujäljet, jotka näyttää tosi mageelta. Sitten mä otan tommoset Make Up Foreverin Star Powderia. Ja mä laitan sitä ton noitten niinku suomujen päälle, että siihen tulee semmoinen ihana hohde. Se tekee semmoisen ihanan sinisen hohtosen pinnan ja levittelen sitä tuohon vähän kaikkialle niin kuin näkyy. Ja sitten vielä muihin korostuskohtiin lisäilen sitä vähän melkein koko kasvoihin. Saadaan oikein hohtava merenneito aikaiseksi. Toi meni vähän liian alas toi mun varjostus, niin mä vähän korjailen sitä niin kuin miselivedellä. Ja sitten mä lisään siihen takas meikkivoiteen ja puuterin. Ja sitten mä tuolla puuterilla samalla häivyttelen vähän noiden suomujen rajaa. Ja sitten mä otan tätä Too Facedin Glitter Gluuta. Nixillähän on tämmönen ihan samantapainen, jota saa kans Suomesta. Ja sitten mä otan tuommoista Make Up Foreverin glitteriä
ja laittelen sitä noiden suomujen päälle. Jonka jälkeen mä otan sitten tommosia vähän isompia glittereitä, ne on jotain eBaystä tilattuja. Mä en suosittele käyttää tommosia lähellä silmää, koska niistä ei ikinä tiedä mitä metalleja niissä on, että se voi vahingoittaa silmää, joten mä suosittelen suoraan ostamaan jonkun ihan silmille tarkoitetun glitterin, mutta mä otin tässä ihan tietoisen riskin itse, kun mä kasvoille laitoin, mutta kuitenkin en laittanut sitä mihinkään silmiin, joten kaikki pitäisi olla ihan hyvin. Tuolla glitter gluella tosiaan sitten liimaan niitä glittereitä naamaan, niin ne pysyy tosi nätisti ja hyvin, niin kuin näkyy, niin ihana hohto tulee tuosta glitteristä. Tosi makeen näköinen mun mielestä. Ja sitten mä teen mun kulmakarvat tuolla Urban Decayn Electric Paletilla. Siinä on tuommoinen ihana turkoosisävy. Niin sillä täyttelen kulmakarvat, teen niistä tuommoiset tosi makeet turkoosit. Muuten aika tavallisesti täytän noi kulmat. Teen tuohon eteen tuommoisia karvoja ja näin. Sitten mä pistän kulmiin myös H&M:n kulmageeliä. Ja sitten tuommoisella Max Factorin panstickillä mä korjailen noita kulmia, noita rajoja, jos se väri on levinnyt vähän liian pitkälle tai muuta. Sitten mä lisään niihin tuonne loppuun vähän siitä samasta paletista, niin tuommoista sinistä, just sitä sähkön sinistä sävyä. Ja sitten aletaan tekemään silmämeikkiä. Samalla paletilla mennään. Siinä on tuommoinen ihana vaalean vihreä. Ja mä laitan tuonne luomivakoon ja tuonne niinku oikeastaan joka puolelle niinku luomivakoa. Ihan tuot sisänurkasta ulkonurkkaa ja vedän tuommoisen niinku wingin sinne loppuun tuolleen häivytetysti. Tuolla siellä isolla häivytyssiveltimellä, niin kuin tuossa näkyy. Ja sit mä otan seuraavaksi samaa sävyä, mitä mä käytin mun kulmakarvoissa, ja tummenan sitä koko niinku muotoa, mitä mä tein tohon silmään. Siihen tulee niinku tommonen wingi, se niinku jatkuu tonne vähän pidemmälle, niinku melkein tonne kulmakarvan, tai oikeastaan tonne kulmakarvan loppuun, niin se näyttää tosi makeelta. Ja sit mä laitan kans tonne alaluomirajaan samaa ihanaa turkoosia sävyä. Sitten mä yritin vähän pelastella noita silmänalusia, kun niihin tuli vähän falloutia, mutta se ei nyt tässä lookissa niin paljon haittaa, kun tää on muutenkin niin tämmönen värikäs ja muuten. Ja sitten mä laitan tosta Electric Paletista hopeeta tohon niinku keskelle luomea ja tonne silmien sisänurkkiin. Sitten mä otan Makeup Revolutionin tommosen korostuspuuterin, toi on sävyssä Pink Lights muistaakseni, ja mä laitan sitä korostuskohtiin tuomaan vähän lisää vielä hohtoa tähän luukkiin. Sitten mä otan Kat Von D:n tattoo linerin ja teen tommoset isot wing-rajaukset. Sitten mä laitan ripsarin, ja ripsinä mä tässä käytän näitä Vegas Nain Grand Glamour ripsiä, ja nää mä sain tosta Kauneustuben Meetin Goodie Bagista, ja nää on kyllä ihan super isot ja näyttävät ripsit, ja mä ajattelin, että nää sopii tähän lookiin ihan täydellisesti. Sitten mä kans kiinnitän tonne mun alaripsirajaan niin kun tommosia vähän niinku ripsitupseja, mä oon katkassu semmosista eBay-ripsistä niin palasia ja liimaan niitä tonne alaripsirajaan, niin tulee tommonen makeen näköinen efekti tohon alas. Sitten mä otan Mäkin Heroin sävyssä olevan huulipunan ja rupean tekemään noita huulia. Mä teen tähän semmoset niinku häivytetyt huulet. Mielestäni ne sopii ihan sika hyvin tähän luukkiin. Eli mä tommosella häivytyssiveltimellä ihan niinku häivyttelen huulipunaa. Ensin pistän se huulipunaa huulille ja sitten alan häivyttelemään. Ja mä käytin tuossa häivytyksessä myös Urban Decay Electric palettia ja siitä niitä
tietysti niitä liiloja sävyjä sitten, niin saa tosi makeen näköiset huulet tuolla tekniikalla. Sitten mä vähän puuterilla korjaan, jos se on mennyt liian ylös tai muuta. Ja nyt mä rupean tekemään noita leukavarjostuksia ja mä käytän siihen kanssa tota samaista palettia, mitä tässä on koko ajan käyttänyt. Ja teen myös nenävarjostukset. Ja sitten mä kiinnitän tämän koko meikin tällä Glam Glown meikin kiinnityssuihkeella, jonka jälkeen lähdetään tekemään hiuksia. Ja ensin pistetään lämpösuojaa hiuksiin ja sitten jaan mun hiukset pienempään osioon. Ja rupean kihartamaan niitä tommoselle Remingtonin niin kun alaspäin pienenevällä puikkokihartimella. Ja kiharran koko pään sitten sillä. Ja välillä lisäilen lakkaa sinne, että ne kiharat sitten varmasti pysyy. Ja hiuslakkana mä käytän tätä Goldwellin Perfect Hold hiuslakkaa, ja tää on ollut ihan superhyvää mulla, siis mikään hiuslakka ei pitänyt mulla yhtä hyvin esimerkiksi vauvahiuksia paikallaan, ja tästä tää ei tee semmoista niinku paksua, kovaa kerrosta siihen hiuksen päälle, vaan esimerkiksi just jos tekee kiharat, niin se antaa niinku hiusten olla, miten hiukset on, eikä tee niissä semmosia kovia koppuroita, että tää on ollut parhain lakka, mitä mä oon ikinä käyttänyt mun hiuksiin, joten suosittelen tätä kyllä kaikille. Sitten jatketaan kihartamista, kiharretaan koko pää vaan loppuun ja sitten vähän sormilla avataan noita kikkuroita ja lisätään lakkaa, jonka jälkeen mä alan sitten tupeeraa hiuksia. Ja mä tupeeraan joka puolelta, niin kuin tosta ylhäältä, että saadaan siihen semmonen kiva noste. Ja sitten mä käytän sen tupeeraamisen jälkeen sinne hiuksien väleihin tota Batisten kuivashampoota ja tää tuo vielä lisää volyymia sitten siihen tukkaan. Ja mun mielestä tähän luukkiin sopi tosi hyvin tommonen sivujakaus, niin mä tein sit semmosen tähän ja asettelin noin hiukset ja lisäsin vielä lakkaa sit sen jälkeen. Sit sen jälkeen, kun hiukset on tehty, niin sitten tää luukki alkaakin olemaan valmis. Toivottavasti te tykkäsitte katsoa tätä. Kertokaa ihmeestä ja mielipiteet, että mitä mieltä te olitte tämmöisestä Halloween-luukista. Mä haluan toivottaa teille kaikille tosi hyvää lokakuuta. Ja pitäkää tosi hauska Halloween. Me nähdään taas mun ensi videoiden parissa ja se olisi siihen asti. Moi moi!